Kuvaviskon YouTube-kanavan katselijat. Nyt olisi oikeastaan vähän sellaista ehkä arvontaakin tarjolla. Mehän ei olla nyt mummodiskoiltu ihan niin kunnolla, että kohtaamisia olisi sillä lailla tullut ihan hirveästi, mutta mulla on ollut ilo tässä viime vuosina kohdata 24 suomalaista. 12 miestä, 12 naista. Ja niistä on sitten kaksi tällaista kohtaaminen kirjaa tullut. Ensimmäinen 2017 mun aivoinfarktin jälkeen ja tämä toinen viime vuonna, kun korona sulki maailman, niin ajattelin, että no, kohdataan sitten ainakin ihmisiä. Se on antoisaa, se on hienoa. On Tarja Halosta, on Irja Askolaa, on Helena Rantaa, Jari Sarasvuorta, Iivon Hiskasta, vaikka ketä, muusikkoa, taiteilijaa, upeita ihmisiä, 24 kappaletta. Ja hei, nyt tilanne on se, että mä julistan täten arvonnan käyntiin. Nimittäin kaksi mummo-diskon ystäville suunnattua tuotepakettia on tarjolla. Ja niistä löytyy muun muassa nämä molemmat kohtaaminen kirjat, ykkönen kuin myöskin tämä kakkonen. No, mitä sinun pitää nyt toimia? Hyvä katselija, arvoisa mummo-disko YouTube-kanavan katselija, toimi seuraavasti. 1. Tykkää, laikkaa, peukuta tätä videoa. 2. Pistä mummodiskon YouTube-kanava tilaukseen. Ja 3. Heitä sinne vähän ajatuksia, minkä sorttista ohjelmaa sinne haluaisit. Ehkä ASMR-videoita, ehkä haastatteluita, ehkä sketsejä. Mitä vieraita? Heitelkää näitä ajatuksia sinne. Arvonta-aikaa on 21.5. asti, niin hyvässä lykyssä saatte tuotepaketit, joissa muun muassa nämä kirjat. Pysykää terveinä, iloisina, paljon sydämiä teille kaikille.